Niin, nyt kuvataan täällä ulkona tämmönen video, missä siis on nyt tämmönen Biltman hirveästä hälytin tässä. Tehdään tällä iskun kestävyystestiä. Tai pudotustestiä, eli siis pudotus 1. Se on tässä noin metrin korkeudelta nurmikolle. Sitten toimiiko? Joo. Lukaa tämä. Joo. Sitten tehdään tämmönen pieni heitto tonne päin. Joo. Arvioita toimii. Joo. Toimii. Sitten heitetään tonne. Arvioiko? Tämä arvioita toimii. No, mä pidän tässä kättä tuossa sireenillä, että ei kuulu niin pitkälle. Pudotuu sitten. Täällä marisruokatauksessa ollaan nyt. Se on noin puolen metrin korkeudelta betonille. No. Toimii hyvin. No. Seuraavaksi tästä pudotus. Hyvin toimii kyllä. Seuraavaksi tuohon poskaan. Niin. Joo. Isku ei ole vähän semmonen melkoinen. Kova isku jo. Kunto testataan. Joo. Toimii kyllä. Sitten heitto asfaltille. Joo, meni tuohon asfaltin reunaan, mutta tehdäänpä uusin heitto. Entäs sitten äänenvoimakkuustesti? Joo. Joo, älykäs siis. Ei oo niin äänekäs kuin ennen puolustusta. Niin, ei kestä kovin hyvin. Tällä kyllä mä kestää ihan okosti. Joo, tällaista iskuja tää hälytin, mutta ei ole niin äänekäs kuin ennen. Siis tämmönen testi tehtiin nyt. Moikka, tätä video tämmönen editoimaton, että kun teillä vanhalla kännykällä ei oo editoria. Niin, moikka.